ilman muuta mä haluan siis, että on, tai haluan, että maailma olisi, maailma selittäisi ilman valtioita ja ilman armeijoita. Eli olen Petra Pakkaleen, 35-vuotias tiedonantajan päätoimittaja täältä Tampereen Pispalasta ja myöskin Suomen kommunistisen puolueen aktiivijäsen. Parikymppisenä liityin puolueeseen ihan siinä varmaan vähän päälle 20-vuotiaana. Ja sitten, mutta mä olin sitä ennen kommunistisessa nuorisoliitossa. Eli sieltä alkoi tavallaan tämä, jos nyt voidaan sanoa, niin politiikan seuraaminen enemmän. Mä oon valinnut aikoinaan SKP:n sen vuoksi niin kun verrattuna, että olisin valinnut jonkun muun työväenpuolueen tai vasemmistopuolueen, niin lähinnä sen takia, että SKP on yksi niistä, joka sanoo niin kuin suoraan, että me tarvitaan systeemin muutosta. Ja sitä ei mun mielestä sano muut puolueet, eduskuntapuolueista siis kukaan muu tarpeeksi suoraan. Suomen kommunistisen puolueen toiminta koostuu aika monesta erilaisesta osa-alueesta. Ja se nousee sieltä, että meillä on monenlaisia ihmisiä ja tovereita mukana toiminnassa. Ihan se määrittää paljon sitä, mitä me tehdään. Se, että me vaikutetaan tuolla kansalaiskentällä, ollaan paljon mukana mielenosoituksissa, ollaan tekemässä niitä ja sen lisäksi tietysti osallistutaan vaaleihin ja niin laajalla skaalalla vaan kuin vaalit on olemassa, eli tavallaan valtiollisten ja kunnallisten vaalien lisäksi niin täytyy olla mukana myös siellä ammattiyhdistysliikkeen vaaleissa, osuuskuntien vaaleissa ja kaikissa tällaisissa, että me nähdään se tärkeänä puhujalavana meille. Kuinka moni on kuullut, että Suomen toimilla ja päätöksillä ei ole mitään vaikutusta, koska no se, Intia ja Kiina saattaa niin paljon enemmän? Että aika usein, kun kuulee sen kysymyksen, että kommunismi, että sehän oli se, mikä oli silloin kauan aikaa sitten vaan Neuvostoliitossa, niin sellainen kysymys aika paljon unohtaa sen, että mitä tapahtuu muualla maailmassa kuin vaan täällä meillä Pohjolassa. Että kyllähän kommunismiin on suunnattu ympäri maailman monissa eri maissa. Ja toisaalta se, että Neuvostoliitosta puhuminen näin niin kuin 30 vuotta alkaa olla kulunut, niin se on siinä mielessä vähän niin kuin historiaan jämähtämistä, kun mahdollisuus olisi kysyä, että hei, mitäs kommunistit ajaa nytten tällä hetkellä. Suomessa tällä hetkellä kommunisteille semmoisia tärkeimpiä asioita, mitkä täytyisi saada kuntoon ja mitä ajetaan, eli nimenomaan se tulojaon saaminen sellaiseksi, että ei ole jatkuvasti tuu rikkaiden ja köyhien välille lisää kuoppaa. Toisena sitten se, että pidetään palvelut ja isoimmat tuotannonalat siirretään niin kuin yhteiseen omistukseen. Sitten ympäristökriisin niin kuin estäminen tällä hetkellä on kommunisteille niin kuin todella iso asia myös. Ja sitten vielä tavallaan noi rauhan asiat, eli se esimerkkinä se, että me ei haluta, että Suomi vielä lisää tilaa noita sotakoneita, mitä tällä hetkellä se on etenemässä eduskunnassa. Siellä on 10 miljardia menossa hävittäjähankintaan. Ja se ei niin kuin, SKP ei niin kuin ymmärrä, minkä ihmeen takia täällä, kun ihmiset tarvis töitä ja terveyspalveluja ja vanhustenhoitoa ja
tarhoihin lisää käsiä tekemään töitä, niin minkä ihmeen vuoksi laitetaan hävittäjiin miljardeja rahaa. Et samalla tavalla kuin mä näen itseni niin kuin ensisijassa aktivistina ja vasta toissijaisesti niin kuin poliitikkona, niin ehkä se liittyy myös siihen, miten mä ajattelen vallankumouksen. Joo, kommunisteilta kysytään tästä väkivaltaisesta vallankumouksesta välillä. Ja toivon todellakin, että sellaisia ihmisiä ei Suomessa ole yhtään, jotka niin kuin haluaisi jonkinnäköistä tai minkäänlaista väkivaltaa yhteiskuntaan. Ilman muuta meidän kannat on niin kuin hyvin paljon enemmän vasemmalla kuin esimerkiksi tällä hetkellä millään eduskuntapuolueella. Mutta ääripäistä puhuminen on yleensä niin kuin enemmänkin ulkoapäin tulevaa. Ja se on mun mielestä aivan totaalisen hirvittävää, minkälaiseksi keskustelu on Suomessa tällä hetkellä mennyt. Et se on niin kuin täysin umpirasistisilta porukoilta ja jopa tuolla kaduilla toimii, joilla on yhteyksiä vielä esimerkiksi Suomen Sisun kautta suomalaisiin puolueisiinkin, niin toimii aivan siis fasistisia järjestöjä. Mun ihanne Suomessa useammalla olisi työpaikka ja useammalla olisi myös työehdot kunnossa. Sitten mun ihanne Suomessa terveyspalvelut ja sosiaalipalvelut olisi kunnossa. Mun ihanne Suomessa meillä olisi enemmän niin kuin yhdessä omistettuja tuotannon aloja. Esimerkiksi metsäyhtiöt olisi paikallisesti omistettuja kunnissa tai valtion kautta. Sosialistisen yhteiskunnan ja kommunistisen yhteiskunnan välillä, niin mulle se on aina tarkoittanut näin hyvin niin kuin yleistäen sitä, että kommunismiin on mahdollista siirtyä vasta sitten, kun on niin kuin hyvin vahvasti ympäri maailmaa päästy etenemään sosialismissa niin, että ollaan jo sellaisessa tilanteessa, missä niin kuin suurimmaksi osaksi ympäri maailmaa meillä on niin kuin tuotanto yhdessä omistettua ja hyvin demokraattisia valtioita ja sen lisäksi myöskin niin kuin siinä on pakko olla niin kuin armeijoiden jollakin tasolla jo hävinneitä ja sotakoneiden, että ilman sitä siinä vaiheessa kun halutaan ilman valtioita elää kommunismissa, niin ei siinä saa olla enää sodan uhkaa olemassakaan mistään ulkopuolelta oikeastaan. Ja siitä nähdään, että sehän on pitkän matkan päässä vielä. Mutta meillä on täydet mahdollisuudet lähteä viemään nimenomaan niin kuin uudistuksia siihen suuntaan, että päästään sinne sosialismiin ensin.